Tekeillä on siis kivitalomainen rakennus kivitaloarkkitehdiltä tilattuna, mutta materiaalina on puu, tarkemmin massiivikuusihirsi. Arkkitehti vakuutti Samille, että kivitalomaisuus on taattua. Mitäs tänne kuuluu? Silti Seliö matkasi talon rungonvalmistajan Juttusille mukanaan nivaska kysymyksiä. Mikä oli suurin huolenaihe? Että se varmasti pysyy kivitalomaisena se talo, että ei tule semmoista mökkimäistä keltaista hirsitaloa, missä on rakoja seinissä ynnä muuta, että se pysyy se. Hirsi kellastuu yleensä aika pitkälle sen takia, että sitä käsitellään jollakin tavalla. Ja nämä käsittelyaineet siinä puun pinnassa, lakka, vaha, muu vastaava, niin katkaisee UV-valoa ja sitä kautta se ajautuu se puu muuttumaan keltaiseksi. Hirsitalolle tyypillisen keltaisuuden voi estää jättämällä pintakäsittelyn tekemättä. Puulla on tapana, niin kuin entisaikaan tehtiin, niin patinoitua. Eli se alkaa omaa hartsiaan käyttämään puun suojakeinona ja ennen pitkään se pinnoittaa itsensä. Jos sitten meidän esittelytalosta katsotaan kuvia, niin siinä näkee hyvin sen, että tuo kuusen väri on hyvin vaalea ja sitä ei käsitelty yhtään millään, eli se on pelkästään hiottu tuo puu. Kivitalomaiseen ulkomuotoon tarvitaan geometristä jämäkkyyttä, terävyyttä, mitä pyöreähköponttisella hirsirungolla ei saavuteta. Nyt jos ajatellaan, että halutaan modernisoida tätä, niin tässä voitaisiin terottaa näitä linjoja. Honkatalot ehdotti uuden tyyppistä ponttiratkaisua. Terävöittämällä ponttien reunoja ja jatkamalla ylempää eli naarasponttia alemmas saadaan aikaan kaupunkimiljööseen istuva ilme. Tässä terävämmässä ponttimallissa hirsien väliin jäävä rako on 15 millin sijaan 10 milliä. Ja voitaisiin vaikka kutsua sitä, jos tämä on nyt softline, niin vaikka sharplineiksi sen jälkeen. Ei huolta kellertävästä mökkimäisyydestä siis. Seuraavalla kerralla Sami on ikkunoita etsimässä. Ikkunoiden on oltava huolettomat ja energiapihit. Niin, tässähän näitä aktiivi-ikkunoita sitten on.